Moi! Mä näytän nyt, mitä mä sain joululahjaksi. Tarroiskootterin. Liekkitarroiskootterin. Wow. Sähköteippiä, jota laitetaan sähköisiin johtoihin ja kaikkea skootteriin. Uudet gripit skootteriin. Mustaa spraymaalia keltaista skootteriin. Wow. Lego Spider-Man ukkeli. Wow. Tämmönen hieno termostatti Minecraft-pullo. Siistiä. Oota, onks täällä? Uutta suklaata ja eri miksi määriä. Sitten mä sain 30 tilille. Pitää muutamassa. Ja niin mä sain 6 möthöä. Mut ne ei jäänyt tämän huoneessa. Niin sitten mä sain suklaata. Lisää, mut mä söin ne. Tupla V-lahjat. Tupla V-lahjat. Tupla V. Tupla V! Tilatkaa kanava. Heippa.